aika hyvin. Tai haluatko sä tässä katsoa sen miksun? Mulla ei toinen paha paikka sinne miksulle. Kato. Se oli pikku pohja. Kato voimat. Se oli niin, kato sen jalkan otan maahan ollenkaan. Kato, kun ketsellä se väsyy tossa. Kyllä. Kyllähän tosta varmaan pääsee rämpimällä ylös. No vaikka tuossa näkee koko ajan kisaa, kun tää pyörii ja tuu.